Livenä olemme. Hur, että on kylmä. Potter ei ole ollut, päällä ja Herran Jumala, että piileetä. Melkein on varpaat jäässä, mutta eiköhän se tästä lämpee. Laitettiin kone päälle ja... Kone päälle ja äijä päälle, niin ratti laulamaan. The leader has just done a 136.0. Mun piti hei se kattoo, jos mä olisin tuon IRT:n suoraan sanoen niinku tuonne vasempaan näyttöä laitetaan, mistä niin siitä kattoo, millainen pitää paikkaansa. Se pitäisi olla mahdollista. Pagessi. Timing. Katsotaan säkkiä. Katsotaan äkkiä. Tässä on vaan niin paljon tätä säätöä, ettei ole järkeä. Aha, new version is available. Oli saatana. Nice one. X-position. Tosti tää saa säädettyä. Noniin, jep. Saadaan sitä vasempaan näyttää. Voi siitä sitten katsella. Vähän hidasta. Tää voi lyödä. Saa lyödä. Okei. Noni, nyt se on hyvässä paikassa. Pystyn tästä kattoa. Noin. Jopa ehkä vielä enemmän. Vielä enemmän miikkaa. Noin. Noniin. Jumalauta! Midderi! Midderable on radalla saatana ajamas. Mahotonta. Sitten otetaan toi trackmappi pois. Tuolta, kun se ei mä halua kahta trackmappia. Timing. Save. Se on edelleen track map siellä.
näitä käynnistää uudelleen. Suljetaan kaikki ikkunat. Mikäs toi on tosiaan? Vaihda midderi servuun. Täältä tota... Entries. Ja täältä... Täältä vasemmasta... Nyt on vähän tuolla pimeästä. My GRB. Täällä. Ota täältä vapaa. Vitos. Numero 5 vaikka. Tadaa, hiljeni, ei oo ketään radalla. Ihan yksin saa olla. Saunamäki opettaa mulle. En mä tajunnut, että täällä on niinku helvetin monta. Helvetin monta näitä. Noni, kokeillaan nyt jos pistää ton päällä, niin tuleeko sit näkyviin? Nyt ei tuu trackbackin ilmeisesti. Noniin. Nyt saa practicer ihan yksinään. Kerki ajamaan yhden. Lane speed limit is 50 kilometers per hour. Testi, niin aikaa jo testi pystyy ajaa. It looks clear. I'm gonna watch back for it. It's loaded and moved out of the way. Se jostain syystä tota Racelab appsin tota tähän sen verran parkkiin. Ei oo telemetriaa jostain syystä. Vittu. Overlays. Telemetri. Yhdeksän regaalla on jo visa aika hyvää meininkiä ja toi pitkäks saatano. Aikaisemmin tarvitsi hyvät jarrun tai sit hyvät jarrun tehokkaammin. No, toinenkin jakko vielä harjoittelun kannalta tää homma.
vähän yritystä pois. Okay, Josh, you need to watch the track limits. Tää opetella ajamaan taas. Tää on tosa, joo. Onne naimisesta on tää. Voi jumala, otto vitu. Mulla on reisilapsen mitään noita saatana juttuja tota. Ei oo ku telemetria. Tää vittu jaahan reissien pitäis mennä. Mikäkö ajaa viivaa yli ennen kuin heittää servulla? Haluu vituiks. Paskaa. Ei oo touchia. That's your best in the session. That puts you 1.5 seconds off the leader's pace. Se on missään vitussa. Vittu reislapsen on. Mitä helvettiä? Miks ei oo ne vittu muuta kuin toi input-telemetri? Näitten pitäis niinku säilyä talles. Nohan täällä näitä ihan vitusta. Otan kaikki vittu pistää uusiksi. On tuolla jotenkin tiltis. Paska. Todella luotettava toiminta. Relative standings. Head to head. Ja input. Telemetry. Noni, nyt tää on siinä mihin mä oon laittanut. Oliko se head to head kans? Jep. Noniin! Nyt on hienoa. Voi kattoo hienosti tästä kuule.
IRTs, ketä täällä oikein on. Koska tästä ei vittu... Midderi! Haha, Midderable on kanssani samassa lähdössä, ihanaa. Vanha kunno on Midderi, satana. Midderi, Karilakkien soffi 2287, aika hyvää. Kiioi 7 kiiaa vaan ja 1720. Tuen kiitos vaan 7 kiiaa. Kokonaissoffi 2072 koko kisaan soffi. Ketä on täällä tuttuja muita? Ei muita Suomi äijä. Paitsi Niko Hangasmaa kolmonen. Löytyy. Ei muita. No tähän päivään. Nyt on voi pienentääkin jo tuo IRT, jos ei tarvitse olla noin suuret. Ei sit tarvitse, kun Kadillakin toi 13 parasta näkyy. Noi. Ei oo yhtään tiedä, se saa sivunäytös oikein erinomaisesti. Mä pystyn siitä kattoo. Kuoliin vaan. Onnea Midderille ajoon kanssa kuoliin, jossa on siellä joku väliväijiltä video. Track's clear. Push, push, push. Okay, Josh, we've got 2 laps to get the job done. On toi kyllä jotenkin heikolla voimalla toi. Todella heikostunut ja heikolla voimalla tulee näin pitää pistää lujemmalta voimaa tosta. No nyt! Alkaa tulee vaihteen vaihdokin. Täytyy pitää toi vaan kylmäs täysin toi. The track temperature is decreasing. It's now 26 Celsius. No on jotenkin pienemmän toi S-seikkari jossain vaiheessa. Mä palautet perseen tää kunnolla. Green flag, green flag. Be a flyer. Joo, annetaan sun flyeri. Vittu meni ihan päin helvettiin. Ei vittu! Osuinko siihen saatanan tolppaan? Restart it and get on it. Osui, tipasi. Oi saatana. Mikä auto paskaks kuin pahasti. Ei ehkä mennyt, mutta oi vittu meni siihen se nopeakin jakso. Se oli jo menossa ihan tuohon omiin parhaimpiin. Oh, kokeillaan jos saatais pelastettu toiselle jonkinnäköisenkin jakkaan edes. Saatana, hei, chattiboksi ei oo auki. Jaa, 1.367 paalu aika kova. Kyllä mun pitäis saada semmonen aikaa ajettua kyllä, jos vaan osuu.
One more lap. Jaa, mulla ei toi lukemus toi kivi on jo toi. Mä luen tän kuolin jälkeen, mitä kivi on jo heittänyt. No niin, hyvä kivi, kyllä sä et voittaa heru, kun on vaan taitoa. Taitoa ei ole, on saatana vai kun on joka vittu, kun itteksän on oppis joskus keskittymään vähän. Tulee ihan paska aika, mutta otetaan nyt se mitä saadaan. No ei ajeta aika ja sit mitä vittua jos siinä on. Saatana sättää helvetti. No. Voi voi. Tää ohi tulee tää radalla kyllä semmoista, että katsotaan mitä sit tässä tulee. Vittu. Paalu on kyllä aika kovaa. 3-5-7 on kyllä toi Paalu ei ajanut. Andres Kroni on 3-5-7 ajanut. Se on kyllä aika kovaa munkin mielestäni. 3-6-7 ei ne olisi ollut niinku vaan 3-5-7 on kyllä aika kovaa. Tää meni niinku ihan vittu tussuun ja perseen. Track limits, tällä on kyllä. Ihan päin helvetti. Surkean paikan ajaa, ei paljon olisi voinut vittu ajaa, ihan satana kusta ja paskaa, vittuun naurettavaa, Midderikin sai ajaa 3.84. Sen kun olisi ajatunut, niin olisi 6 sakkiin päässyt helposti, 3.57 oli, 3.57 paalu, kakkosaika 3.61 ja sitten 3.66, 3.69. Siinä on niinku neljän kärki aika kovia aikoja alle 3.7 kuitenkin. Sitten 3.7 pitoinen on viidennen aika Chris Hilli 3.76. Sitten on 3.8, 3.9, 3.9, 40.40. Sitten on meikäläinen ilma aika. Vittu. Hyvä suorittamista. Joo, 3.57 se ajoi tosiaan saatana. Tosta ei saa edes kunnolla selvää tossa oli Race Labsin jutussa. Mä kerkeis mä vaihtaa sieltä vähän parempaa ponttia. Meitotaan tää. Waiting, vaihtaistuen. Race Labsin overlay, niin katsotaan jos sieltä sieltä. Tosta toi auki. Toi standings jotenkin hiukan. Tummemmalla taustalla ehkä jopa. Vittu mikä vaihdossa. Pontti. Demi Bowl. Sitten ei vieläkään oikein vielä siellä. Tästä saa paljon paremmin selvää. Antaa ottaa formulafontti niin sanotusti. Tästä saa paljon paremmin selvää. 3.5. Joo. No ei tää Minderi kyllä ihan 5 minuutin reenillä pärjää kyllä oikeesti. Good luck everyone. Pärjäsit sä paljon paremmin Minderi kuin meikäläinen saatana, kun vittu helvetti taas vittu sössit on vittu aivoa joo helvetti. Silti ihan viimeinen Mark Bliss on mun takana, niin
täältä tulee tiivis tunnelma. Jumalauta, tästä täytyy yrittää nyt vaan selvit jotenkin. The track temp is 26 Celsius, P12. We need to follow car number 16, in the right column. Thank you. Erittäin rauhassa täytyy ottaa ekaa kerrat. Oho. No. Wuhu! Jännittävää tulee. Aina se on jännittävää. Ready? Oh, joo, yritän olla valmiina. Älkää tehkö sen noin. Menkää tasaus vauhtiin. Green. Right side. Still there. They're on the right. Jos! Siis sai kun olla kissan vitu reaktiot. Et vittu mä selvisin toista kaikista. Ei jumalauta, mä en, vittu nyt oli kyllä oikea satana selviytyminen. Huh! Ketä kaikki siis satana meni vittu? Mentiin kyllä niin vittu satana. Siinä meni kyllä äijät kyllä vittu mukaan suuntaan. Olipa kyllä todellinen. Todellinen startti ja startti. Niin savuttaa toi punainen auto. Säilyttölajausmootti. Sen meni moottori. Todella vittu oikein pujotteluiden maailmanmestaruus. No niin, sit täytyy katsoa mihin selvitään. Ei meinaa ole vielä lämpöä, renkais vittu kun luistelee. Great driving, keep it up, P5. Looks like P2's gone off in Cascades. Vittu hullu! Okay Josh, going out of track limits, keep it between the lines. Vittu mikä hullu satana idiootti tulee tohon tielle, voi saatana. Tulee tuolta vittu radan ulkopuolelta tohon satana sompailemaan vittu tasaa siihen vittu. Kyllä saatana aika paljon vittu tekemään pelas peliliikkeitä, että sai väistettyä saatana. No. Laitetaan nyt vaan rauhassa, yritetään ottaa mitä irti saadaan. Ja vauhti pitää heittää ihan hyvin tää juttu. Selvii vaan. Noista. Hitaamista. Eroo. How about you bind there, mate? Because that was having me, and that all went away. Sen jota tohon ykkösmutkaan rinnalla ja left side. Left clear. The leader has just done a 136.3. Tai ei ykkösmutkaan, vika mutkaan. Joo, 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 siinä. Incident in Old Hall. Sixth place.
kakkuja jäänyt kierroksella. Eikä vittu anna tilaa. Toi kierroks oli jäänyt saatana idiootti. Incident 10, Nico Brook. Ees nyt liila siin Andreev, helvetti. Lappuu lattiaa vaan Andreev. McKinley. Andreev McKinley, anna mennä. Anna mennä siitä. Tuohon täytyy sen tänä taas. Ai hän rupes vittu peittelee. Right side. Hold your line, right side is clear. Then left. Training. You've got 20 minutes left. Hey Andre, we need a valve, then I need to pay for it. Alright Josh, keep doing what you're doing. This is spot on the P5. Fastest lap. Mä oon jumittunut ton saatanan pellen perään. There's an incident in Nico Brook. It looks like chrome. Coming up on your still there. Right side's clear. Ei vittu anna satana periksi, jumalauta pelle miljoona. Vittu noin karkaa tavalla, saatana! Ei oo vittu mitään nyt. Ei voi vittu mitään tehdä, kun toi nyssyt täällä saatana edes. On, on, mut vittu ku. Saatana, kun haluis ton eteenpäin päästä taistelemaan, saatana. Ja toi, ei vittu toi McKinley ymmärrä, ei päästä mihinkään tässä, kun saatana hän jumittaa tuossa. No, katsotaan, missä kohtaa se keksitään tämän rupiikin kuutia, millain mäkkille, jos päästään ohi. Katsotaan, anu. No vittu! En mä halua myöskään thanks, Mark. Tuhota satana tota. Sure thing. Itteeni, kun mä en usko, mä ei saatana tiedä mitä nää puuhailee. Alright Josh, keep running under pressure, he'll make a mistake.
He's gone off in Britain's. Ilmaisia. Left side. Et sä ne ovit tosissa sanoo. Keep it together, hold your line. Keep it steady, still there. You're clear on the left side. Pientä. 15 minutes remaining, 15 minutes to go. Maalien vaihtoo. You're third, P3. On grisillä. Viiden ja puolen sekaan päästä. Ei vittu ikinä saakkiin, katsotaan mihin päästään. Nykyään suutta menee laajempaa vittu, mutta yrittää siellä osaa jarruttaa vähän enemmän. Okay, Josh, you're halfway home. Got plenty of fuel. Oho. Tipastu vähän tätä loppua. Sootonu. We're reporting about track limits. No. Incident 10, Druids. Ei vittu, te ootte ohtareken tosta. Stewards have warned us about track limits. Keep it between the lines. Joo. Antapa hienosti vaan. Noni, vittu. Täytyy lopettaa nää ohtareken. Track limits, watch those lines. Oh, yeah.
Let's go. Okay, Josh, 10 minutes to go. That's 10 minutes left. This is terrific. Exactly what we came here for. Hell yeah. The gap behind is now 2.8 seconds. No, whatever. I'm really about that, eh? Tavallaan ei tule edes kylkeen, vaikka hän yritti jo. Jaha, nyt sieltä tulee ilmeisesti eka kiia. Slower class car ahead. Siinä on. P3. Älä vaihda linjaa, mä oon sinne vaan. Come up on your left. Niin, olis. Clear left, good job, buddy. Your lap time was at 138.3. Gap to the hill ahead is now 3.3 seconds. P4's gone off in Knickerbrook. That lap was a 137.8. Täällä on taas yks kiia. Tätä immoseen väliin se itsellä tulee se kiia. Coming up on a slower class car. Joo, tiedetään.
far ahead. On your right, red's clear. Kolmosen elosairat käyttää. Kyllä, kakkospainon nois. Joissain paikois. Vittu, kun toi ei toki ollut varmaa, että lisää se menee saatana. Ton kiijas kanssa, perkele. Jotain hillin eroa vaan pitänyt siis 3 sekunnissa, saatana. That lap time was 138.9. That's 5 minutes to go, come on, keep it together, we'll be on the podium here. Yritetään pitää togetheris, mut haluais ton hillin saada kiinni, mut vittuun saatana ei meinaa saada parkilla. Vaatii melkein virheä hillin. Siinähän se jo tulikin se. Mitä silloin? Right side's clear. Taakner hyvin tiesi, että helpossa onkin. En olisi varttunut saanut, mutta se teki jonkun moga. Kelpaa. Mä luulen, että kyllä Hillillä on DD. Ainakin, jos toi pitää vaikka, että se on yli 4 kilon ratin ja ukko, niin veikkaan, että on. Kyllä silti näkin voi virheet tehdä. You're coming up on a slower car. The gap to Hill behind is now 0.6. Josh, hold your nerve, just keep it smooth, no mistakes. He's on your left side. Itto jouduin siihen nostamaan, mutta he's still there. Two minutes. You've just done a 138.0. Oho. On your left. Vittu, pieni virhe. Mitä on taas? Still there. Oliko niin maha virhe, että Chris ei still there. Still there. Clear on the left. No niin. Come on Josh, keep pushing, vittu. We might get him back. Osuin tohon
Saatanan pömpeli! Ei mennyt ainakaan rengas rikki, osu vähän rautaa vaan. Pieni arru mukaan, kuinka tommosen tein. Peimi vaan. Me hilli vittuu siitä. Hiljentelee apeeksiin saatana. Katsotaan, saadaan viimeiset kierroksen jännittävät show tähän vielä. Slower class car ahead. Tietenkin melkein sama äsken, kun mä oon vittu hirvoinen vittu. Sä oot tavunut! Mä oon vittu hirvoa näit mun omii vittu virheitäni. Vittu! Tää ei riitä vittu toi kiia hidasta näiltä saa. Niin, tää on vikaa mutkaa saatana ohi, että saatano! Mulla ei voi mennä ohi. Just 2 minutes left, 2 minutes to go. Well done, Josh. Great drive, that's a podium. That's the checkered flag. Ei se ollut liian törkeä vetää hillia vähän konttiin saatana ja siitä meni ohi sen tähden. Ei voi tehdä sillain. Se oli ihan hyvä. Hyvä. Ene, mitä vittu on late modeli? Mä tulin suoraan tähän kuule äsken Riki ekaa kertaa tänään ja hyppäsin tähän kisaan. Mä mitään oo kerennyt testaamaan late modeliin. Gris Hilli oli 4000 ratingin ukko. Et sinänsä. Jaha, järkevää. Vauhti tuota riitti sitä vasta ihan hyvin. Ihan hyvin riitti 4 tunnin Gris Hilli 16 vastaa vauhtikin saatana. Joo, kun kierros ajokin selkeästi parempi kuin Hillille. Andres Kroon 2 veti ihan aika hyvää omaa menoaan tuo, mut nyt olis aika. Ei satana. Se, kun sitä nassea vedettiin kuule siellä roadille, niin ei saatana. Se on aivan liian vitu vaikea meikäläisen herranjumala. Herranjumala. En mä oo kerennyt kokeilemaan vielä sitäkään saatana. Sitä. Sitä piti oikeasti kokeilla sitä Indukaaria sillä setupilla siellä mid-ohiossa. Late modeli. Kerkee vähän aikaa ottaa höntsäilemään, koska 12 alkaa formuloittaa aikaa ja mä menin sen kattoon. Mä siitä 69 ajettiin, nyt ollaan melkein samassa, mihin tällä viikkoa, tähän viikkoon lähdettiin. Yksi tarttisi jossain vaiheessa vielä kerran ajan. Täytyy katsoa, jos huomenna saisi, jos ei muuta, niin ihan niin kuin ne formulat tulee 10, vittu. Hirveet kussat, juu.
olisi maistunut enemmänkin plussia, niin varmaan saanut se 80 jopa, jos olisi kakkoseksi päässyt, mutta ihan itse mämmäsin sitä. Helvi. Ei ole vielä racecrafti niin kovaa stikissä, eikä mies, että pystyisi pitämään sellainen sijoituksen siellä. Hän saa vieläkään vaan jarruttaa. Pitäisi tuosta. Vähän se jää vajaaksi. En tiedä, en ole vielä tottunut. Allunaattori on kovas iRating nosteessa, nyt se on Cadillacilla painanut Alton Parkkiin. No mennään Alton Parkkiin, vaihdetaan vaan auto. Ei helvetti, minun täytyy testi tosta nappuksesta. Test. Oi helvetti, noin. Mikä konfiguraatio laitetaan? History Islandi. Auto. Mikä on late model? Sano, mikä on late model? Ei se mikään legacy ole. Ei. Onks mulla edes sitä? Late model. Eiks mulla on late modeli? Mikä se sit on, saatana? Saako ostaa? Ei täällä varmaan mitään ainakaan ajeta. Trukki, on mun trukki. Ei mä ainakaan tuolla varmaan kauheasti muuten tuu mitään ajettu. Ja sit toisekseen, ei toi varmaan ajan kivaa ukkoja laittaa ostaa tommoista laitetta, mitä ei tota noin niin äijille. Mitä ei, jos ei muuten, niin sit ajeta mitään paljon. Tämä. Eiks tää oo truppi? Ai niin, pieniä ovaaleita. Onpas siinä sähkösiniset numerot. Sielläkin jokut fanaa tekee vittu maalit. Ei helvetti, tää mun elämää. Tarttis sekin sitä kerjät. Kaikki tarttis kerjät maalaa melkein uusiksi. Mennään kokeilemaan. Mun piti tarkistaa, että tuliko mun safety ratingi yhtään tuosta tuskin tuli, kun mä niin paljon kohdasin. Tosta mä näisin. Vituut miinus. Nyt on 1.01 on voi vittu. P. Saatana luokkaan tippuu ihan just. No mä otin Alton Parkkiin sä ehdotit. Mä otin to History Glasgow.
Saatu näitä paljon poeniksi open. Ei löydy suoraan ainakaan roadin nimeä. Watkinsglen.store. Eikö se pitäisi olla? No se taitaa olla roadisetti. Niin, ja täältä mä katoinkin. iRacingin setupseen. Ei mulla tähän varmaan muuten oikein mitään setupseen ostettu, kun mä oon ajanut kuin jonkun pari kisaa. Niin, mutta tää toimii, tää Watkins Glenny, hei, milläs me vaihdetaan? Ei vittu millään. Vittu, täällä ei toimi mikään. Miksi ei toimi? Tää on kyllä mahdoton meininki. Kuinka on kaikki vittu ihan taaspä No niin. Spring ei nyt se tää. The lane speed limit is 50 kilometers per hour. Vittu, eikä mikään vaihdu. Olis varmaan tarvinnut painaa jotain nappulaa. Kursa jo aika hyvin. Tai tuntuu olla aika moinen. Ohoi, jumalauta! Ui vittu! Mä unohdin, että on tää vitun leiska, saatana. Mistä käytetään tostia, saatana? Jumalauta se kemiitti tuossa helvetin hypyn päällä. No vittu kauhean kuvainen ratti, herra jumala, mulla on se vähän liian lähelläkin. Ja niinku tässä ei oo jarruja, täytyy jarruttaa ihan pomona. Ei oo juu aeroa paljon. Kuka auto tää on? No joo. Siis tää on Midori Nassen trukki, saatana. Tai mikä? Onks se Nassen trukki?
Joo. Oi, ja jarrut aivan lukos. Oi vittu. Tähän täytyy vähän aikaisemmin jarruttaa. Miten te tykkää niin pirustasta? Your last lap time was 124.0. Oi ne elementti, kun hyppäsi tästä noin paljon. Mind these track limits, please Josh. Kuorn olisi kuulunut ollut varmaan. Nyt mä saan heitä mun Fanatecin maalaus hirviä tohon eteen. Noniin. Ja mä ostin Toyotaa sen tähden, koska muuten mä en tässä simussa on ikinä ostettu Toyotaa. Oho! Kyllä täällä aika hyvin silti voimaa takaan. Ja vääntö! The track temperature is increasing. It's now 35 Celsius. Mä oon yhden kierroksen vielä. Kyllä tää ihan siisti peli voisi olla. Tavallaan ajaa jotain höntsä leikkiä, mutta mä luulen, että mun tarvitsisi. Mä kokeilen vielä tota vittu. Täytyy ottaa tossa vuodenvaihteen jälkeen, jos mä kokeilen tota noin niin painaa tota ns tota systeemiä, millä mä nyt vedän tätä höntsää, että koitettais vähän reenat siihen hoffivaaliin, että ollaan jo taas äijii aktivoitu siihen hiukan, niin kattoo jos tota noin, oli jo taas ihan vittu lukkorenkat, ihan lukkorenkat. Niin toi kattoo jos mihin se johtaa, että tais seuraavaksi vähän suositumman autoluokan, että taisi vähän kuskeikradalla viime nyt perjantai oli ihan vitu hävyyttömän vähän saatana. Ihan vitu naurettavaa, niin toi jos vuodenvaihteen jälkeen katsoo, että jos sit ottais taas tämmösiä ihan mitä sattuu puuta heinää ja ihan mitä vaan ja ottais tämmösiä haastavampia vähän vempeleitä. Jos sitä kautta tavallaan vois ottaa vähän enemmän semmoista höntsämeininkiä ja hassu hauskaa. Tämä on siinä tietysti oppii uusia puolia ajamisesta, vaan jäädä tämmösiä haasteellisempia leikkejä ja erilaisia. Vittu, liian vähän jarrua. Okay Josh, we need to watch these track limits. Mä vähän mittari epäile. Että ei oo IMSA-audis kyllä 50 lukkoa ikipäivänä. Mut kyllä sitä IMSA-audiakin varmaan vedetään. Voi vittu! Mä oon sitä IMSA-audia kokeillu. Ei se hullu ollu, mut varmaan just sen kaavio vaatis, et sais siihen semmosen tatsi, mä en pysty oikein tota kytkin vaihtoleikkiä harrastamaan niinku ilman kaavioa. Limpu kokeilin kaavion kanssa, se luonnasi ihan hyvin lootuksen kanssa ja kaikki pystyi jarruttamaankin. Vittu, se on kyllä kumma, että pystyi niinku jarruttamaankin oikeella, niinku normaalistikin. Ihan niinku luonnollisesti, sillä lailla suht iisisti.
Ja sit jos vaikka se kuullakin hakkaa, niin ei se oo sama. Et kyllä se kaavio vaatii, niin sit saa sen käsi-jalkakoordinaation pelaamaan, niin sit sitä pystyy tommosia kaikki leikkimään. Mä en uusia kumeja ota, kyllä tää vielä kääntyy lähe. Vaik mä niitä vähän surinkin. Nyt helvetti. Otetaan oikeesti uudet kuitit. Katsotaan mitä kumit on tykännyt tästä sutittamisesta. Mä oon tuhonnut ne varmaan ihan täysin. Ei tiedä, pitääks toi paikka. Niin se leitti, mitä sä ehdotit, niin se on kevyempi ja tehottomampi. Joo, no kyllä on ihan siisti. Siisti täällä on! Aha, ja ylinopeudutettiin siitä. Ei vielä pidä oikein lumi. Amatööri. Amatööri virhe. Vittu olis tarvinnut striimin jälkeen kattoo tonne uusintaan se helvetin ekaan kierroksen tilannemitteri sieltä. Ei jumalauta mikä vitun pujottelu se on. Kuoliks sä siihen ekaan kierroksen vai millain sun meni se loppukisaa? Meina ei helvetti. Siin niinku kuoli joo vittu. Siin meni auto niinku oikeat vasen joka suunnassa satana vittu. Niinku vielä yritti käydä joka puolella kimppuun, kun mä olen tosta kääntämässä. Tää on todella analoginen kilpuri. Analoginen kilpuri, niin kuin mein. Juu. Mä saan tästä striimin loppumaan, niin toi... Kattoo sen mun lähdö. Ton saatana Karillakki saa lähdö uusinta. Ei jumalauta, mikä vitun pujottelu. T1:n jälkeen ihan jäätävä. Aha. Aluks leveäks taas. No kyllä se sit varmaan tuli lihapulassa DQ. Niin no. Nissani joo. Mä taisin ostaa sen Nissanin kokeilista, niin vittu se meni lujaa. Jumalauta se meni vittu lujaa. Se oli kyllä vitu siisti. Vittu satana, tää meinaa käydä kapeeks tää tie tän auton, koska tää on niin saatanan leveä linja haluu tää laite itselleen. Tää täytyy hakea saatana, jos haluu kierroksia antaa jumalauta. Tää auto Chicago, juu. Taisi huumori ei ole käynyt. Chicago. Otana. Se tarvitsee omenkään joku pyöreä ratti, jumalauta. Formaan, että saisi oikein niinku veiva.
takottelee yhden kerran vielä saadaan sit. Täytyy varmaan ruveta orientoitumaan siihen Formulaan. Ajoo, Formula kyttäämisshow. Säätänä! Tää on hieno vain. Vielä kun sais ajaa. Joutuisi säätelemään niin helvetisti. Niin saatana se joutuisi säätelemään, että saisi sen tohon sopivaa. Mutta nyt tää niin lähellä, ettei tuo mitään muuta. Ei tähän kyllä vittu vielä hookaampi on vaihde, vittu ei saatana millään helvetillä. Masterilli. Systeemi, kun mä sen Brexin tilaan sanoin. Tää on vaan aikaisin, mutta mua on niinku enemmän ärsyttää se, että vaikka tässä homma ei ihan sama minkä satana helvetin Logitechin tai banaani, vittu saatana vaihdekepi, niin ei tässä ole tilaa saatana. En mä sitä nyt tohon voi laittaa. Enkä vasemmalla kädellä voi, en tiedä. Tää on tässä. Niin. Ei. Mun tarvitsisi ottaa tuota väkisin sit. Säätää taas satana. Pari hyvät ehtoa tota setuppia. Meinaa uusiksi. Eli mun tarvitsisi ottaa näyttöä kauemmaksi. Ja saisin tuon lähemmäksi. En tiedä vittu itse asiassa. Eikö tota ei saa nää lähemmäksi. Saatana. Vittu mikkikin tuo jossain kilometrin korkeudessa. Ilman kossa on ollut väliä tilanne. On tää jotkut ihan mahdottomat maalit. Tää vitun camping world. Niin mä oon varmaan vaan tuolle uuilmaan ollut tämän maalin ja ottanut panaan sponssiksi tohon. Toi ei sovi toi sininen kuuska, se numero tohon kyllä vittu millään muotoa. Testing, testing. Quitti. Continue. Oi saatana. Ei se auta. Ei se auta itkumarkkinoilla. Minä lähden. Lopetan tämän lähetyksen. Lähden katsomaan Formulaa. Toivotaan hyvät aikajat. Se on moro. Hei hei. Hyvää päivänjatkoa. Hyvää päivänjatkoa. Hyvää yötä. Mitä helvettiä. Hyvää työtä. Se on moro.